Ei huora peikko. Haistakaa paska. Onneksi tää on yks tän pelin lyhyimpiä kenttiä, niin meitä näkkii läpi. Tää on ihan täyttä paskaa. Hyi vittu oikeesti. Vittu mä speedrunnaan tän. Mä en rupee pelaa tän saatana. Tää on ihan täyttä paskaa. Oikeesti mä speedrunnaan nyt tän. Oikeesti. Niinku ihan pitun oikeesti. Ei niinku mitään leikelaskua tässä. Mä en vittu kerää yhtään paskaa tästä. Mä vaan menen tän vittu läpi. Saatana. Haistakaa vittu. Ime paskaa. Joo, ollaan vähän ideas osvari. Tehdään paskoja kenttiä. Joo. Vittu. Mosu perse vittu. Täs vittu. Joo. Paskotaan housu. Joo. Ollaan vähän serviä. Räjähtää perse. Oh. Ei vittu oikeesti. Nyt vituttaa. No joo, ei vituta kauaa, kun nää demonit patskuu mun päälle. Joo. Tää musiikkikin on niinku varmaan masentavin ikinä. Terve vaan. Joo. Aha. Miten täältä pääsee pois? Tuot pääsee jo pois, mutta täällä taisi olla vielä jotain. Ei ole, kun tää koko vitun kenttä on sellaista paskaa. Tässä on tasan yksi paikka, mihin pitää mennä. Oikeesti. Tasan yksi vitun paikka, mihin pitää mennä. Joo, ja nyt täältä tulee demoneet 500. Joo, vittu, mitä jaksan läpi saa. Vittu. Joo. Kinosti ihan vitusti, haistakaa paska. Joo, sinäkin siellä saatan. Missä se avain oli? Ai niin, se on täällä. Joo, ei ollutkaan. Hei, missä täällä on avain? Terve vaan. No, okei, ehkä mä en suhtuna. Mä en paljon porukkaa. Kuolenko? Ei, kun täällä piti jossain olla keltainen avain. Missä se on? Terve vaan. Jos se ei oo kerran täällä. Se on ovi. Ah, tuolla. Voi vittu, miten mä missasin? Jo tota mä alun perin lähdin hakemaankin tässä. Mä menin vahingossa sinne telefonin. No joo, ammun nyt vähän lisää. Kaikilla on hauska. Joo. Joo. Vittu. Hyi helvetti, perse. Raiskaus on. Ei vittu, mä olisin voinut ehkä ottaa se vitun kuolemattomuuden tänne. On, upea jätkä. Ihan saatanasti helttibonuksia. Hei. Joo, tää on just tälläin kenttä. Tuossa on sininen avain tolleen joku helttibonuksien vieressä. Joku vitun tolpan takana. Joo. Et näe sitä. Saatana. Haistakaa paska. Tää on niinku nyt. Nyt se virallisesti paskin kenttä. Mä oon tainnut sanottu jo 2 kertaa. Vittu, sinne meni. Haistakaa vittu. Ei oo 100%, mutta ainakin on 3 minuuttia. Seuraavana sitten vuorossa jotain paljon parempaa. Ei helvetin vuorat! Nyt